Meillä on tämmöinen vanha omakotitalo, mihin me tehtiin julkisivuremontti tuossa viime kesänä. Se oli rapattu pinta. Pinta on niinku halki joka paikassa käytännössä ja me ei haluttu uutta betonirappausta siihen, vaan haluttiin tuommoinen luonnonmukainen puu. Aika nopeasti sitten ruvettiin miettimään, että mitä sinne sitten pitää tehdä, miten tehdä, niin päädyttiin sitten Vaaran tämmöiseen piilopontattuun, valmiiksi maalattuun materiaaliin. Ensinnäkin se valmiiksi maalaaminen, niin se helpotti meitä ihan älyttömästi. Se on pohjamaalattu 2 kertaa maalattu sen jälkeen. Eli valmis hyvä tuote, mikä on hyvän näköinen. Jos miettii sitä, että me oltaisiin sitten niinku koko viime kesä sitä julkisivuremonttia tehtiin ja nyt kun pitäisi rupea uudelleen huoltomaalaamaan, niin itkuhan siinä tulisi. Kun se tuli valmiina meille, niin se oli hyvin yksinkertaista, eli otetaan pinkasta vaan materiaalia ja nakutetaan seinään ja mikä parasta, niin siitä tulee heti valmista ja hyvän näköistä. Ei tarvitse miettiä, miten ammutaan nauloja siihen puuhun tai muuten poispäin. Ikkunat me rakennettiin sillä tavalla, että me siitä Vaaran otsalaudasta rakennettiin smyykyt, maalattiin se samanväriseksi kun itse paneelit ja listat tehtiin siitä samasta laudasta mikä tuli muutenkin paneeliseinään. Eli me saatiin ne ikkunasta mahdollisimman yksinkertaiset ja huomaamattomat. Erittäin yksinkertainen prosessi meille ja saatiin juuri sitä mitä haluttiin.